siitä valmiina, kun Ahti Oksanen on tällä kertaa jäänpinnassa. Ja tunteet ovat kyllä nyt kuumana Kouvolan illassa. Tuo äskeinen tilanne sähköisti tämän illan ja sen jälkeen ovat sitten herrat siellä tukkanuottasilla. Ja nyt tässä on sitten jo Emil Larmikin lähdössä siellä kuvan ulkopuolella. Itse asiassa Larmi repii siellä. Ja nyt on Larmi ja Bradströmkin ovat mukana. Siellä ovat Latvala ja siinä taotaan nyt sitten oikein toden teolla. Siinä katsotaan mitä tekevät Larmi. Oho! Larmi ja Bradström. Tämä on harvinaista. Mutta nyt on sanottava.